Hirvi. Hampaadon läski on maistamassa mutti orikanal kepsuttia. En olekaan ennen mutin kepsuttia maistanut koskaan. No, vatkat hampas ensin. Ja sitten auki. Kyllä se on hyvin tommonen vahva tomaattinen tuoksu. Kun täältä vaan saisi jotenkin ilmaa, että menisi pitkin pöytiä. Eihän se tule sieltä millään. Kun ei sovi lusikkakaan reikään. No täällä. Joo, onhan mulla täällä pienempi lusikka. Mutta kun ei sekään mahtu reikään. No, käytetään sitten haarukkaa. Eikö tuota meistä? Onpas vahva maku. Vaikka ei tässä mitään chiliä ole, mutta jotenkin semmonen pieni hehku tulee tuolta. Tämähän on aika aika hyvää. Joo. Ja tykkää vauhanmakuisesta kepsutista, niin ehdottomasti tätä. Minä annan tälle arvosanaksi 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervellistä, niin otetaan pieni sitruunan jäätee. Oi. Tekipä se höpyä. Noin mukavat päivät. Se on moro.